Hyvää iltaa kaikki. Tervetuloa Luonnonfilosofian seuran tiistai-esitelmään. Meillähän on syksyn ohjelman puolivälissä ja loput tilaisuudet on tässä isommassa salissa, että sikäli meillä on hyvin tämä turvallisuuspuoli alussa. Nyt tänään Savio Kallio-Tamminen puhuu aiheesta kvanttikognitio. Kaikki tuntevat Karjan, mutta sanotaan kuitenkin, että hän on filosofian tohtori ja sen väitöskirja kvanttiteorian ja filosofian välimaastossa, ehkä näin voidaan sanoa. Nyt menetellään sitten niin, että tämä mikrofoni todetaan vähän hankala, että kysymykset esitetään sitten esitelmän lopussa. Näin päin pois. No sitten meillä on muutenkin mikrofonin ongelma. Nykyään tämä akustiikka on vähän rajallinen täällä. Niin menetellään sitten niin, että puhuja käyttää tuota, minä tätä ja tuota kierrätetään sitten, jos kysymyksiä siunaa. Tarja, ole hyvä. Kiitos. Ja tosissaan nyt on aiheena kvanttikognitio. Ja kvanttimekaniikkahan on nyt ollut jo 100 vuotta esissä, mutta edelleenkään ei ole sellaista yhteisesti hyväksyttyä tulkintaa. Palautetaan nyt ensin mieleen tätä klassisen ja kvanttiviitekehyksen eroavaisuuksia. Siis klassisestihan ajateltiin, että maailma on sellainen kellokoneisto. Yksinkertaistettuna se koostuu erillisistä hiukkasista, jotka on aika-avaruudessa jossakin paikassa. Siellä vaikuttaa voimia, jotka sitten ohjailee näiden hiukkasten kulkua ehdottomasti ennustettavalla tavalla. Ja mutkikkaat ilmiöt saadaan palautettua yksinkertaisiin osiinsa. Havaitsija tarkastelee tätä maailmaa ulkopuolelta. Eli se maailma, joka edelleenkin pidetään sellaisena realistisena olemassa olevana todellisuutena, joka me on opittu tuntemaan. Tämä makroskooppinen maailma noudattaa varsin hyvin tätä klassisen mekaniikan yhtälöitä ja sen ennusteita. Mutta sitten kvanttimekaniikka, sen pohjana on tällainen abstrakti kvanttitila, aaltofunktio, jolle ei edelleenkään ole olemassa yhteisesti hyväksyttyä tulkintaa. Sitä ei nähdä missään, mutta sen pohjalta voidaan laskea. Ja sillä kvanttitilalla on sellaisia outoja piirteitä, jotka sitten johtaa tähän aaltohiukkasdualismiin. Siellä on epälokaalisuutta, se on holistinen systeemi, se ennustaa pelkästään tilastollisia ennusteita. Havaitsija jollakin tavalla on liitettävä siihen systeemiin mittauksen myötä. Tähän tullaan tarkemmin sitten myöhemmin. Ja sen myötä myös historia on huomioitava, eli se muuttuu todellisuus ajan kuluessa, kun tehdään erilaisia toimenpiteitä. Eli siis se voidaan sanoa, että tätä kvanttimekaniikkaa ei edelleenkään voida ymmärtää tässä totutussa mekanistis-deterministisessä kehikossa. Nämä metafyysiset perusoletukset, johon se klassinen fysiikka nojaa, niin ne toimii pelkästään makroskooppisessa maailmassa. Eli voidaan sanoa, että todellisuus edelleen kvanttimekaniikan myötä tietenkin on lainalainen. Se on ehkä fysiikan paras teoria, ainakin kehutaan sen ennustustarkkuutta parhaaksi mahdolliseksi. Mutta se ennustaa vain niitä todennäköisyyksiä, ei ehdotonta lopputulosta. Ja sitä ei voida näitä komplekseja holistisia ilmiöitä selittää osasista lähtien, eli tämä reduktionismi ei ole voimassa. Ja tulkinnalla pyritään siihen, että löydettäisiin uusi todellisuuskäsitys, uusi yleiskartta, jonka pohjalta nämä kvanttimekaniikan ilmiöt voitaisiin ymmärtää, havainnollisesti ymmärtää, voitaisiin niin kuin luoda sellainen käsitys, minkälaisessa maailmassa oikeastaan ollaan, minkälaista maailmaa tämä kvanttifysiikka kuvaa. Ja jos me pystyttäisiin sellainen uusi kartta todellisuudesta luomaan, niin semmoisessa kontekstissa myös mielenilmiöt olisi mahdollisesti helpompi ymmärtää. Ainakin tämä kvanttikognitio lähtee tästä oletuksesta.
Se on tämmöinen uusi tutkimusohjelma, jossa näitä kvanttimekaniikan käsitteitä ja formaalisia välineitä sovelletaan mielen ilmiöihin. Ja se edellyttää todellisuuskäsityksen uudelleenarviointia, siis lähtökohtana on semmoinen uudenlainen todellisuuskäsitys, joka huomioi tämän holistisuuden, näihin eri kvanttimekaniikan käsityksen siitä, että nämä systeemit vuorovaikuttaa dynaamisesti keskenään. Siellä on erilaisia kehitysmahdollisuuksia, sisäisiä riippuvuussuhteita ja mittausongelman myötä voidaan ajatella, monissa tulkinnoissa ajatellaan, että mieli ja ympäristö lähtökohtaisesti vaikuttaa siihen todellisuuden muotoutumiseen. Ne on sisällä siinä todellisuudessa. Ja jos kognitiota halutaan ymmärtää, mielen luonnetta, sisältöjä, niin niitä ei tarvitse kvanttikontekstissa redusoida aivotoimintoihin, niin kuin klassisen fysiikan piirissä ajatellaan, koska siinä ajatellaan, että aine ja mieli on erilaisia ilmiöitä, tai sitten ajatellaan materialistisesti, että mieli on palautettavissa aineeseen, mutta kvanttikognitiossa on siis ihan kokonaisvaltaisesti erilainen se lähtökohta. Ja tämä mun esitys nyt pääasiassa perustuu tällaisen Christopher P. Shermanin väitöskirjaan Psychophysical Investigation of Quantum Cognition Interdisciplinary Synthesis, joka on viime vuonna esitetty Plymouthin yliopistossa väitöskirja tämmöisessä Cognovo-projektissa. Ja se on aika valtava opus, siinä on 900 sivua. Ja mä tietysti en käy sitä kokonaan läpi, vaan enemmän tällaista filosofista aineistoa, joka kuitenkin tälle Germanillekin on tärkeä ja varmasti oli niin kuin lähtökohta koko työlle, koska hän oli joskus kokenut tällaisen vahvan ykseyskokemuksen, tällaisen ikiaikaisen meditatiivisen kokemuksen, joka vähitellen on alettu ottaa enemmän todesta myös psykologiassa ja neurotieteessä. Sitä on alettu tutkia, mistä tässä oikeastaan voisi olla kyse. Materialistisen ajattelutavan pohjaltahan tämmöiset mystisiksi koetut ilmiöt sivuutetaan, on sivuutettu jo pitkän aikaa. Ensimmäisenä siihen kiinnitti huomiota tämä filosofi, psykologi William James, joka jo 1890 kirjoitti varsin kriittisesti siitä, että kuinka tämmöiset mystiset ilmiöt sivuutetaan tieteessä. Tämä German siitä lainaa sitä pari sivua ja se on hyvin vahvaa tekstiä. Mä kyllä suosittelen sen lukemista, jos on kiinnostunut tästä. Tilanne ei ole muuttunut mihinkään tässä yli 100 vuoden kuluessa. Tiede edelleen hyvin pitkälle niin kuin tukeutuu tällaiseen materialistiseen ajattelutapaan ja yrittää selittää ne ilmiöt vetoamatta mihinkään mystiseksi koettuun. Mutta German ajatteli, että tämä kvanttimekaniikka mahdollisesti tarjoisi mahdollisuuden ymmärtää todellisuus uudella tavalla, tämmöisenä psykofyysisenä kokonaisuutena, jossa tällaiset mystiset ilmiötkin olisi helpompi lähestyä. Ja hän sitten tutkii tätä pitkän aikaa ja päätyy siihen, että nämä kvanttimekaniikan, kuten myös psykofysiikan koetulokset tukee dual aspect monismia, eli tällaista psykofyysistä komplementaarisuutta, sitä, että sekä mieli että aine kuuluvat tähän todellisuuteen, se muodostuu jostakin, että siellä on sellainen pohja, josta sitten nämä aspektit nousevat. Ja tätä ajattelutapaa Germanin mukaan on edustanut tämä William James, Spinoza, David Bohm, Wolfgang Pauli muiden muassa.
Ja Kerman käsittelee myös tätä Pauli Jung kirjeenvaihtoa, pitää sitä ensimmäisenä yrityksenä integroida kvanttifysiikka ja psykologia samaan psykofysikaaliseen kehykseen. Ja tämähän on nimenomaan se kirjeenvaihto, jota professori K.V. Laurikainen tutki ja jonka pohjalta hän lähti tätä Paulin kvanttitulkintoja kannattamaan tai viemään eteenpäin, otti sen lähtökohdakseen ja toi sitä aina vahvasti esiin. No, tämä Kerman havainnollistaa tätä dual aspect monismia tämmöisellä Möbiuksen nauhalla. Ja mä tein sellaisen havaintomallin, mutta se ei nyt ole tässä käsillä. Mutta siis se on sellainen, leikataan pitkä nauha, sitten yhdistetään se kiertämällä ne päät yhteen, niin saadaan sellainen lenkki, joka muodostuu tavallaan yhdestä pinnasta. Kun lähdetään yhdestä pisteestä kulkemaan, niin päädytään sitten lopulta siihen samaan pisteeseen uudestaan. Ja sillä pyritään havainnollistamaan sitä, että se fyysinen ja psyykkinen voi olla osa samaa todellisuutta. Ja tällainen dual aspect monismihan se tietysti ylittää tämän perinteisen dualismin, jossa aine ja henki, aine ja mieli ajatellaan erilaisiksi substansseiksi, ja samalla se myös kiistää tämän reduktiivisen ja emergentin materialismin. Eli tämä on nyt se näkemys, jota Kerman kannattaa ja pyrkii puolustamaan ja perustelemaan, mutta hän on siis psykologi, psykofysiikan tutkija ennen kaikkea, ja kiinnittää huomion siihen, että kuinka psykologia on edelleen newtonilaista. Siinä tämä kvanttifysiikan tulokset unohdetaan, materialistinen, deterministinen maailmankuva otetaan annettuna useimmiten psykologiassa, neurotieteessä ja biotieteissä. Ei kiinnitetä huomiota siihen, että kvantti-ilmiöt on vastoin tätä klassisen fysiikan todellisuuskäsitystä. Tämmöisestä lokaalista realismista ei haluta luopua, jota kvanttifysiikka näyttäisi edellyttävän. Ja psykologian perusoletukset palautuu aika kauas ajassa. Ne palautuu John Lockeen, joka oli empiristi 1600-luvun loppupuolella. Hän sovelsi Newtonin teorioita mieleen. Ajatteli, että nämä mielen ideat on peräisin aistikokemuksesta. Assosiaation lait säätelee näitä samalla tavalla kuin gravitaatio säätelee näiden materiaalisten kappaleiden liikettä siellä newtonilaisessa avaruudessa. Ja monimutkaiset ideat voidaan rakentaa yksinkertaisista ideoista, ihan niin kuin klassisessa fysiikassa kaikki monimutkaisemmat kappaleet voidaan palauttaa yksinkertaisimpiin osasiinsa. Siis tämä on deterministinen eksaktiuteen pyrkivä teoria, jossa ei luonnollisesti ole tilaa minkäänlaiselle vapaalle tahdolle, kun nämä on ehdottomasti ennustettavia nämä ilmiöt, jos ne vaan riittävän hyvin tunnetaan. Ja nyt sitten psykofysiikka, jota tämä väitöskirja edustaa, niin se on psykologian kvantitatiivisin ja tarkin osa-alue. Siinä tehdään kokeellista tutkimusta fysikaalisen ja mentaalisen yhteydestä. Ja myös tämä Kerman tekee tässä, siis sen väitöskirjan pääosa on tällaiset tarkat kokeelliset tutkimukset, joihin mä nyt en tässä sen enempää mene. Luotan vaan siihen, että hän saa sen mukaisia tuloksia, jotka tukee tätä kvanttikongnitiota, mutta tarkastelen enemmän filosofiselta puolelta. Ja tämän psykofysiikan uranuurtaja on tämmöinen Gustav Wetzner, joka tutki systemaattisesti aistien tarkkuutta ja erotuskykyä
sitä, että millä lailla tämmöinen tietoinen aistimus muuttuu, kun fysikaalisen aistiärsykkeen, esimerkiksi ääntä, valoa, niiden voimakkuutta muutetaan. Ja siellä on tällainen tarkka Weber-Fechnerin laki, joka on havaintopsykologian perustana. Siinä siis se fysikaalinen intensiteetin voimakkuus on logaritmisessa suhteessa siihen, miten havainto koetaan. Ja tämä on siis ihan tämmöinen määrällisesti mitattavissa oleva yhtälö, joka on havaintopsykologian perustana, mutta Fechnerille se ennen kaikkea merkitsi sitä, että hän määrällisesti mittaamalla tätä mielen ja aineen suhdetta pystyisi osoittamaan, että ne on pohjimmiltaan samaa todellisuutta. Jos ne kerran liittyy toisiinsa, niiden täytyy kuulua samaan todellisuuteen. Ja Fechner itse edusti tällaista panpsykismia, puhui animamundista ihan niin kuin Pauli. Ajattelee, että on tämmöisiä henkisiä säikeitä, jotka yhdistää tällaisena yhtenäisverkostona näitä erilaisilta vaikuttavia ilmiöitä. Ja Fechnerille tämä tämmöinen sisäinen psykofysiikka oli paljon tärkeämpää kuin ulkoisesti havaittava todellisuus. Mutta tietysti tämä on koettu psykologiassa sitten vanhentuneeksi ajattelutavaksi ja unohdettu tämä Fechnerin filosofia ja motivaatio nykytutkimuksessa, vaikka siis nimenomaan siihen perustui se moottori, siis se kehitys, mikä tässä on tapahtunut psykologian piirissä. Se lähti siitä, että kun mieltä pystyttiin mittaamaan, niin psykologia saatettiin ajatella tieteeksi. Tieteellinen lähestymistapahan newtonilaisten teorioiden pohjalta niin perustui tähän mittaamiseen, ja sitä on yritetty soveltaa sitten kaikille tieteenaloille, myös mielen ilmiöitä tutkivaan psykologiaan, ja tietysti se tiettyyn mittaan asti sopiikin sinne. Mutta kuitenkin tämä Weber-Fechnerin laki, se ei toimi hyvin pienillä tai suurilla ärsykkeillä. Ja tämän kvanttikognition näkökulmasta niin siinä saattaisi olla kyse siitä, että siinä ei huomioida kommutatiivisuutta, sitä kuinka ärsykkeiden järjestys vaikuttaa kokemukseen. Kaikkihan tietää esimerkiksi, jos meillä on tässä sellaista haaleata vettä, siirretään käsi sinne kylmästä vedestä, niin se vaikuttaa aika lämpöiseltä, mutta jos taas siirretään käsi kuumasta vedestä, niin onpas viileätä tässä astiassa. Eli siis se vaikuttaa meidän kokemukseen, että missä järjestyksessä näitä havaintoja tehdään. No tässä sitten vähän yhteenvetoa siitä ensin, että miksi tämä kvanttiformalismi näyttää sopivan, tai siis saattaa sopia mielten ilmiöiden käsittelyyn. Ja me tiedetään, että nämä mielentilat, ilmiöt, erilaiset ajatukset, niin ne ei ole ihan selkeästi erillisiä, tarkkarajaisia olioita, semmoisia, joita se klassinen fysiikka tutki ja johon tämä klassisen fysiikan pohjalta muotoutunut olioontologia soveltuisi. Sitä on vähän vaikea soveltaa tämmöisiin epämääräisempiin, näkymättömiin ilmiöihin. Ja myös ne lainalaisuudet, joita aivojen ja mielen sisältöjen muotoutumisessa toki havaitaan olevan olemassa, mutta niitä ei voida sellaisenaan varmuudella ennustaa, mihin on totuttu siinä klassisen fysiikan pohjalta tekemään. Aivot on tämmöinen itseorganisoituva järjestelmä, jonka kehityksessä myös ympäristö on huomioitava. Ja klassinen fysiikkahan ei ympäristöä sellaisenaan huomioi, se käsittelee suljettuja, tasapainossa olevia järjestelmiä, se toimii sellaisten kuvailussa. Mutta kvanttimekaniikka sopii paremmin. Ja siellä on ennen kaikkea tämmöinen, mitä German painottaa, tämä kvanttitodennäköisyys, ei poolelainen logiikka,
joka tarjoaa toimivan lähestymistavan kognitiivisten ja psykologisten ilmiöiden parempaan selittämiseen ja ymmärtämiseen. Ja tämä perustuu aaltojen yhteenlaskuun, jonka kaikki tietää eroavan kappaleiden yhteenlaskusta. Aaltojen huippu ja pohja, niin jos ne sattuu samanlaiset kohdakkoin, ne sammuttaa toisensa tai toisaalta lasketaan yhteen ja tuleekin paljon vahvempia vaikutuksia. Ja sitten lisäksi vielä tämä kvanttifysiikan kompleksitilafunktio, josta oli äsken lyhyesti puhetta. Siinä on niitä uusia ilmiöitä, joita on klassisen ajattelutavan pohjalta hyvin vaikea ymmärtää, mitä ne tarkoittaa. Puhutaan komplementaarisuudesta, lomittumisesta, superpositiosta, epälokaalisuudesta, epätarkkuusperiaatteesta, joita tässä pyritään pikkusen havainnollistamaan. Mutta ehkä niin kuin lähtökohtana voidaan ajatella, että kvanttimaailma, se maailma, jossa tämä aaltofunktio kehittyy, niin se on jonkunlainen tällainen moniulotteinen mahdollisuuksien taso. Siellä on monia mahdollisuuksia yhtä aikaa olemassa, erilaisia epälokaaleja yhteyksiä, jonka myötä tämmöiset näennäisesti erillisiltä vaikuttavat systeemit ja tapahtumat voikin liittyä yhteen. Ja sitten se, mikä jo on mainittu myös aikaisemmin, että tässä kvanttikuvailussa ympäristö ja ihmisen toiminta tulevat huomioiduksi. Tämäkin on tietysti semmoinen asia, josta on keskusteltu tässä kvanttimekaniikan tulkintakeskustelussa sen 100 vuotta. Moni haluaa ymmärtää kvanttimekaniikakin niin, että siinä ei tarvitsisi huomioida ihmistä, mutta se on aika vaikea sillä tavalla sitä tulkita mun näkökulmastani ja tämän kvanttikognition näkökulmasta. Siis kvanttimekaniikkahan on holistinen teoria, se on kontekstuaalinen teoria, eli siinä se kehys, jota tutkitaan, se vaikuttaa niihin ilmiöihin, joita siinä havaitaan. Siellä on tämä ei-kommutatiivisuus, eli mittaamisjärjestys vaikuttaa tapahtumiseen. Siellä on mittaamisongelma, havaitsija on mittauksen kuluessa osa sitä prosessia. Hän tavallaan saa projektion siitä todellisuuden tapahtumisesta tähän omaan mieleensä, omaan mittalaitteeseensa, jos nyt ajatellaan kvanttikognitiota. Ja tässä puheenjohtaja mainitsi, että mä olen tehnyt väitöskirjan tästä kvanttimekaniikan tulkinnoista ja ennen kaikkea mä siinä käsittelin tätä Bohrin ajattelutapaa. Ja Bohrille komplementaarisuus on keskeinen käsite. Ja se tarkoittaa pitkälle sitä, että atomaarista objektia ei voi selkeästi erottaa niistä mittalaitteista, joiden avulla se ilmenee. Siis puhutaan aaltohiukkasdualismista. Tietyissä koetilanteissa se systeemi, jota tutkitaan, on tulkittava aalloksi. Toisinaan se taas näyttäytyy hiukkasena. Ei pystytä sanomaan, että kumpi näistä olisi perimmäisempi tapa kuvailla systeemiä. Ollaan tyydytty tähän aaltohiukkasdualismiin, komplementaarisuuteen. Ja Bohr sai tämän idean komplementaarisuuteen serkultaan psykologian professori Edgar Rubinilta, joka tutki visuaalisten hahmojen tunnistamista. Ja Rubinilta on peräisin tämä Rubinin vaasi, tällainen hahmon vaihtokuva, jossa voidaan nähdä tällainen musta vaasi tai sitten toisaalta kaksi profiilia, jotka katsoo toisiaan vastakkaisista suunnista. Ja sitä kun tuijottaa aikansa, niin siinä havainto niin kun tahtoo mennä milloin kumpaankin näistä komplementaarisista hahmoista. Ja Rubinkaan ei tätä itse keksinyt, vaan hän sai myös tämän idean William Jamesilta, joka kirjoitti komplementaarisuudesta jo silloin 1890-luvulla. Ja tämä komplementaarisuus on
yhteydessä tähän ei-kommutoimiseen, eli sitä, että kaikki observaapelit ei sovi samaan kuvailutapaan, ja se taas perustuu tähän, että tuloja ei voi vaihtaa. AP ei ole sama kuin PA tässä kvanttifysiikassa. Eli mittaamisjärjestyksen vaihtaminen tuottaa erilaisia tuloksia. Jos on mitattu yksi ominaisuus yhdessä kontekstissa, niin se saatu tulos voi vaikuttaa seuraavan mittauksen tulokseen. Ihan niin kuin siinä käsiä pistäessä sinne vesiastiaan kylmästä tai kuumasta. No sitten kvanttilaskenta. Voidaan sanoa, että se on binaarilaskentaa luontevampi tapa kognition mallintamisessa. Siis nykyisinhän, jos kognitiota kuvaillaan, niin sitä yleensä pyritään ymmärtämään informaation prosessoinniksi, joka redusoidaan neuroneihin, eli näihin hermosoluihin. Ja näitä hermosoluja käsitellään binäärisinä tiloina, tämmöisenä digitaalisina systeemeitä, jotka joko on päällä tai pois päältä. Siellä virta kulkee tai ei kulje. Ja tämähän on sellaista aika klassista laskemista. Ja vaikka nyt ajateltaisiin, että kognitio olisi pelkästään laskemista, niin tuntuisi luontevalta ajatella, että siinä pitäisi käyttää kvanttilaskentaa mieluummin kuin tätä binaarilaskentaa, koska kuitenkin me käsitellään ainetta. Kaikki informaation prosessointi on aina sidottu johonkin substraattiin, aineeseen, ja nykyisinhän ajatellaan, että kaikki aine on perustaltaan kvanttilakien alasta, niin miksi sitten kvanttilaskentaa ei pitäisi soveltaa myös kognitiivisiin prosesseihin? Kvanttilaskentahan sovelletaan monissa ilmiöissä, joita nykyisin tämmöisiä ilmiöitä on alettu kehitellä kvanttifysiikan pohjalta. Puhutaan kvanttitietokoneista ja muista eksoottisista ilmiöistä, joiden käsittelyssä tarvitaan kvanttilaskentaa. Miksi sitä kvanttilaskentaa ei tarvittaisi myös ihmisen kognition ymmärtämisessä, joka kuitenkin on sellainen mutkikkain tunnettu systeemi, joka havaitaan jo klassisesti ajateltuna, vaikka käsiteltäisiin näitä neuroneita binaarisina systeemeitä, niin niitä kytkentöjä ihmisen aivoissa on valtavan paljon enemmän kuin linnunradassa tähtiä tai kuinka paljon se nyt meneekään. Siis niitä on niin kuin lukematon määrä. Ja tietysti jos me sitten sovelletaan niihin vielä tätä kvanttilaskentaa, niin se tietysti muodostuu vielä valtavasti paljon suuremmaksi nämä mahdollisuudet, kun kvanttilaskennassa hyödynnetään superpositiota. Ja jos näitä neuroneita alettaisiin mallittaa superpositiotilana, niin voitaisiin käsitellä huomattavasti monimutkaisempia ja rikkaampi mahdollisuuksien kirjo. Tarvitaanko sellaista, niin se on tietysti sitten tulevaisuuden asia, mutta toisaalta tämä aine on osoittautunut aika kummalliseksi asiaksi, eikä me oikeastaan tiedetä millaista se aine on. Jos se sitten soveltuu myös meidän tietoisuuden ymmärtämiseen, mallittamiseen, niin kyllä sen täytyy olla melko abstraktia. Ja tuntuisi luontevalta ajatella, että siihen olisi sovellettava sellaista kokonaisvaltaisinta laskentaa, mihin missään ihminen on pystynyt. Ja tässä saadaan vähän havainnollistusta siitä, että miten tämä kvanttilaskenta eroaa tästä digitaalisesta binaarilaskennasta. Siis bitissähän on vain 2 vaihtoehtoa, 0 tai 1, se on päällä tai ei ole päällä. Mutta sen sijaan tähän qubittiin mahtuu informaatio lähes rajattomasti.
Siis tässä pallossa kaikki ne mahdollisuudet, jotka tähän superpositiotilaan näiden 2 bitin superpositiotilaan mahtuu. Ja tietysti sitten se, mikä täällä kvanttimaailmassa, täällä pallossa on ne mahdollisuudet, niin niitä ei saada koskaan redusoitua noille kantavektoreille. Sellaisenaan aina menetetään informaatiota, mutta täällä pallon pinnalla tai täällä kvanttimaailmassa se informaatio on epälokaalia toisella tavalla kuin klassisessa käsittelyssä, ja niitä mahdollisuuksia on rajattomasti, mutta sitten kun tehdään joku mittaus, niin se joudutaan redusoimaan näihin kantavektoreihin, ja tietysti sitten siinä menetetään niitä mahdollisuuksia. Mutta tämä mittausohjelma, niin se tavallaan havainnollistui tuossa kubittipallossakin. Siis siellä kubitissa on tämä kvanttitila. Sitten kun tehdään mittaus, niin sieltä saadaan joku klassinen tila ulos. Eli se kvanttitila, superpositiotila kollapsoituu. Tässä käytetään erilaisia termejä, jotkut puhuu kollapsoinnista, tilan reduktiosta, potentiaalisuuden aktualisoitumisesta. Voidaan puhua eri tavalla. Mutta kuitenkin tässä klassisen fysiikan piirissä oletetaan, että mittaamisella tai havaitsijan tilalla ei ole vaikutusta mittaustulokseen. Sehän meillä varmaan suurimmalla osalla on edelleen se käsitys mittaamisesta. Me vaan mitataan ulkopuolisia objekteja, tarkastellaan niitä sivusta ilman, että sillä meidän mittaamisella olisi maailmaan juurikaan vaikutusta. Sillä vaan luetaan ennalta oleva tilan arvo. Mutta tässä kvanttimekaniikassa, kun se systeemin tila väistämättä muuttuu mittaamisen myötä, silloin kun se observaabli redusoituu sille valitulle kantavektorille, siis yksi mahdollisuuksista realisoituu, ja silloin voidaan ajatella, että se tila pikemminkin luodaan, kuin että sitä vaan passiivisesti paljastettaisiin. Siis tämä mittaaminen edellyttää aina jotakin koejärjestelyä, ja sen myötä maailmassa tapahtuu jotakin uutta. Se tietysti voi olla vähäistä tässä meidän makroskooppisessa maailmassa, mutta jos me mennään sitten hyvin herkkiin, pieniin systeemeihin tai mieleen, niin nämä saattaa olla ihan vaikuttavia asioita. Ja tämän pohjalta, esimerkiksi tämän mittausongelman tai mittausilmiön pohjalta, niin saadaan jonkunlainen selitys sille, että miksi introspektiota pidetään epäluotettavana, siis sitä, jos me yritetään havaita meidän omaa mieltä. Sehän on suljettu pitkälle pois tieteellisen selittämisen piiristä. Tietysti psykologiassa nyt sitä joudutaan jonkun verran hyväksymään, mutta luonnontieteissä niin introspektiota ei pidetä minään luotettavana havainnointitapana. Mutta jos me ymmärretään mieli kvanttisysteemiksi, ajatellaan, että se on tämmöisessä superpositiotilassa. Sitten kun me pyritään sitä havaitsemaan, että minkälainen se meidän mieli liittyen nyt johonkin asiaan on, me joudutaan tekemään mittaus. Siinä me vaikutetaan siihen systeemiin, jolloin se redusoituu yhteen niistä mahdollisista arvoistaan, yhteen niistä mahdollisuuksista, jotka on siinä enemmän tämmöisessä epälokaalissa, epämääräisessä, monia mahdollisuuksia sisältävässä tilassa. Eli siinä tapahtuu semmoinen muutos, ja sen myötä tietysti sitä voidaan pitää epäluotettavana, mutta se on väistämätöntä, koska näissä kvanttisysteemeissä se mittaaminen
on tämmöistä silloin, kun epälokaali informaatio joudutaan mittaamaan halutun observaapelin kehyksessä. Ja nyt voidaan ajatella, että jos meillä siellä mielessä on hyvin vahvoja jotakin motiiveja tai intentioita, niin silloin tietysti se mittaus on vielä epätarkempi, koska siinä joudutaan niin kuin tekemään enemmän väkivaltaa sille tutkittavalle systeemille. Toinen esimerkki, jota Kerman käsittelee, on paljon päätöksenteko. Sitäkin voidaan ajatella tämmöisenä superpositiotilan kollapsoitumisena tässä kvanttikognitiokehyksessä. Klassisesti tai tyypillisesti sitä kuitenkin päätöksentekotilanteita hahmotetaan tällaisilla random walk-malleilla, jossa oletetaan, että se havaitsija on koko ajan jossakin määrätyssä tilassa. Klassisestihan aina ollaan jossakin määrätyssä tilassa. Ja oletetaan, että mittaamisella ei ole vaikutusta siihen tilaan. Siis tämmöisillä malleilla pyritään mallittamaan päätöksentekoa. Ja varmasti jossakin määrin kyetäänkin mallittamaan. Mutta kvanttikontekstissa nämä systeemit ei ole välttämättä aina määrätyssä tilassa. Ne on superpositiotilassa, jossa on monia mahdollisuuksia yhtä aikaa. Ja nyt voidaan ajatella, että jos me sitten puntaroidaan jotain asiaa, niin meidän ei tarvitse hyppiä tilasta toiseen. Siis tämä antaa esimerkki sellaisesta tilanteesta, että esitarkastaja lukee jotakin väitöskirjaa. Ja jos ajatellaan klassisesti, niin koko ajan hänellä olisi nyt se kuva, että hän joko hylkää sen tai hyväksyy sen, tai nyt on kuitenkin jossakin tietyssä määrätyssä tilassa ja sitten seuraavan lauseen myötä sitten taas hyppää siihen edelliseen tai näin. Mutta siis tässä kvanttikontekstissa niin ei tarvitse olla missään määrätyssä tilassa, ollaan superpositiotilassa, jossa kaikilla näillä tilaan kuuluvilla mahdollisuuksilla on joku todennäköisyys ilmentyä. Sitten kun aikamme ollaan tässä tämmöisessä päättämättömyyden tilassa, niin sitten päätöksen myötä, ihan niin kuin mittauksessa, se kvanttitila kollapsoituu klassiseksi tilaksi. Eli se redusoituu siihen henkilön, ihmisen asiaa tutkivan omaan kognitiiviseen systeemiin tulee semmoinen pysyvämpi kanta, se superpositiotila redusoituu yhdeksi niistä mahdollisuuksista. Mutta tämä tila määräytyy vasta sen päätöksen kypsyttyä, syntyy tällainen pysyvämpi näkemys, joka kestää aikansa. Ja kun klassisesti oletettiin, että sillä mittaamisella ei ole vaikutusta siihen mittaajan tilaan, niin kvanttikontekstissa niin aina mittaaminen ja päätökset vaikuttaa myös havaitsijan kognitiiviseen tilaan. Havaitsijalla täytyy olla ennalta jokin mentaalinen konteksti, johon hän voi sijoittaa uudet asiat. Ja se uusi informaatio vähitellen muuttaa koko mentaalista systeemiä. Ja tietysti jo se havaintotilanne edellyttää aina huomion suuntaamista ja keskittämistä johonkin, eli siinäkin tila hetkellisesti muuttuu. Eli tässä niin kuin tavallaan mennään sellaisiin sisäisiin hienoviritteisiin prosesseihin, joita sitten pyritään kuvailemaan tämmöisessä kvanttikontekstissa tämän superpositiotilan avulla, joka siis on sellainen uusi käsite, jonka kvanttimekaniikka tuo mukanaan, jota voidaan soveltaa erilaisiin ilmiöihin, ja nämä mielen sisäiset tilat ja niiden kehitys näyttäisi olevan yksi sellainen.
Sitten loogisessa päättelyssä myös voidaan nähdä tämmöisiä interferenssi-ilmiöitä, joita kvanttitodennäköisyydellä voidaan selittää. Siis todennäköisyydessä on aina mukana tämmöinen interferenssitermi, jos tutkitaan sellaisia muuttujia, jotka ei kommutoi keskenään. Jos ne kommutoi, niin tämä kvanttitodennäköisyys palautuu klassiseen todennäköisyysteoriaan. Mutta siinä mielessä tämä interferenssi-ilmiöitä sisältävä kvanttitodennäköisyys on kattavampi kuvailutapa. Se tavoittaa myös sellaisia ilmiöitä, joita klassinen logiikka ei pysty käsittelemään, esimerkiksi epätarkkoja käsitteitä. Niiden avulla ei voi klassisesti päätellä, koska esimerkiksi hiekkakasa, jos meillä on tässä ensin hiekkakasa, poistetaan sieltä yksi jyvä kerrallaan niitä tekijöitä, niin missä vaiheessa se lakkaa olemasta hiekkakasa? Tai koska tuuheatukkainen henkilö, jolta poistetaan yksi hius kerrallaan, niin koska se muuttuu kaljuksi? Minä olen. Kyllä, mutta osaatko esittää tämän sitten klassisen päättelyn avulla? No joo, tässä tarvitaan kyllä nyt sitä intuitiota. No joo, sitten jos me käytetään sitten tällaisia käsitteitä, tuodaan mukaan, että on se sitten interferenssitermi tai intuitio, niin me tietysti voidaan pyrkiä näitä kuvailemaan erilaisilla tavoilla. Ja sitten toinen, mitä Kerman tuo esiin, niin on tällaiset päättelyt, joihin liittyy asenteita tai tunteita, niin niitä ei tietenkään myöskään voida selittää klassiselta pohjalta, koska ne ei kuulu sinne päättelyn yhteyteen, eikä siellä huomioida tällaisia riippuvaisuuksia. Mutta kuitenkin me tiedetään, että jos ihmisellä on tietty vahva asenne, niin se vaikuttaa yleensä hänen arviointeihinsa ja samalla tavalla kuin tunteet vaikuttaa. Täällä on tämmöisiä esimerkkejä, joita on tehty tutkimuksia. Tämä näytettiin vaikka Yoko Onon ja John Lennonin kuvia, ja sitten riippuen siitä, että missä järjestyksessä ne näytettiin, niin tämä Yoko Ono arvioitiin luotettavammaksi siinä, jos se näytettiin John Lennonin jälkeen, koska Lennonia pidetään luotettavampana kuin sen sijaan, jos se tehtiin toistepäin, niin sitten vaikutti vähemmän luotettavalta, jos se annettiin suoraan, niin ihmiset. Siis tehtiin tällainen yksinkertainen tutkimus, jossa näytettiin näitä kuvia ja kysyttiin, kuinka luotettava henkilö on. Ja vastaavasti, jos tehdään Gallup-tutkimuksia, jossa muutetaan kysymysten järjestystä, niin siinä saatetaan saada hyvinkin erilaisia vastauksia. Koska tämän ensimmäisen kysymyksen myötä muotoutuu tietynlainen kognitiivinen tila, se konteksti muuttuu, jos sitä seuraavaa kysymystä arvioidaan, niin sen myötä on luontevaa ajatella, että saadaan erilaisia tuloksia, mikä on siis havaittu tosiasia, vaikka sitä on vaikea klassiselta pohjalta selittää. Eli nyt sitten enemmän sellaista yhteenvetoa tai tarkastelua, että mistä tässä nyt oikeastaan on puhuttu, niin halutaan sanoa, että tämän kvanttimekaniikan valossa on perusteltua uskoa, että todellisuus on sellainen kompleksi kokonaisuus, joka sisältää myös ihmisen sisäisine tiloineen. Nämä kvanttitason ideaaliset mahdollisuudet voi realisoitua sekä aineessa että mielessä. Eli tähän kvanttitilaan, tähän todellisuuden näkymättömään puoleen
voidaan sijoittaa kaikki ne mahdollisuudet, jotka koskaan aktualisoituu se sitten tässä aineellisessa maailmassa tai meidän mentaalisessa maailmassa, mutta niitä voitaisiin kuvailla tämmöisen kvanttikehyksen avulla. Ja toinen huomio on se, että tämä havaitsijasta riippumaton todellisuus ei ole sellaisenaan valmiiksi olemassa kaikkinensa, vaan se on muuttuva todellisuus. Siis ihminen ei pelkästään passiivisesti tallenna sitä, havainnoi sitä ympäröivää todellisuutta, vaan hän myös aktiivisesti luo sinne uusia rakenteita, muuttaa sitä maailmaa kaikilla toiminnoillaan. Ja tietysti jos tämä maailma on tämmöinen muuttuva maailma, jossa ihminen toimii kokonaisuudessaan, niin silloin ihmisellä on tietysti vastuu niin tekemisistään kuin teorioistaankin. Eli nämä ihmisen materiaaliset ja käsitteelliset rakenteet vaikuttaa tähän aineellisen ja sosiaalisen todellisuuden muotoutumiseen. Ja jos me pystyttäisiin luomaan selkeämpi, parempi teoria siitä, että miten tämä mieleen realisoituneet tilat vaikuttaa ihmisen toimintaan ja maailman muotoutumiseen, niin tietysti silloin pystyttäisiin paremmin ennakoimaan, minkälaista maailmaa, minkälaisilla mielentiloilla ollaan rakentamassa. Ja ymmärrettäisiin paremmin, että se, minkälaisella systeemillä me tätä maailmaa, informaatiota, jota me sieltä saadaan, minkälaisella sitä mitataan, se vaikuttaa siihen, mitä ihminen näkee ja mitä hän tekee. Ja tämähän on tietysti sellainen, joka tässä viime päivinä tuli aika selväksi, kun katsottiin näitä USA-vaaleja. Siellä oli aika erilainen näkemys eri leireissä, että mistä on kyse ja mitä ollaan tekemässä. No perinteisestihän ajatellaan, että ensimmäisen ja kolmannen persoonan lähestymistapojen välillä on tämmöinen selitysaukko. Meillä on luonnontieteet, jotka ovat objektiivisia, ja sitten ymmärtävät ihmistieteet, ja niitä ei pystytä palauttamaan toisiinsa, tai se on vaikeaa. Puhutaan kahden kulttuurin yhteensovittamattomuudesta. Tieteellinen lähestymistapa perustuu havaintoon ja järkeen, ja taas sitten tämmöinen humanistisempi lähestymistapa, fenomenologia, painottaa subjektiivista kokemusta, ihmisen tietoisuutta, mielentiloja, ne on meidän yksityisomaisuutta, jota ei voi ulkopuolelta tavoittaa oikealla tavalla. Mutta sen sijaan, jos me ollaan tämmöisessä psykofysikaalisessa kvanttitodellisuudessa, niin silloin mieli ja aine, neuraalinen ja psyykkinen, ne on osa tätä todellisuuden kompleksia kudosta, ja silloin saman todellisuuden osatekijöinä ne on yhteydessä toisiinsa. Ja ihan niin kuin se Möbiuksen nauha, jos me lähdetään yhdestä pisteestä ja kierretään, niin me loppujen lopuksi tullaan siihen samaan pisteeseen. Toista kautta me kuljetaan, jos me ajatellaan, että toinen puoli on sitä ainetta ja toinen puoli henkeä, niin me kuljetaan molempien kautta ja tullaan siihen samaan pisteeseen.
Ja voidaan ajatella, että näitä ilmiöitä voidaan tilanteen ja tarpeen mukaisesti tarkastella sekä objektiivisesti aivotoimintojen kautta että introspektiolla mielen sisältöjen kautta. Eli meillä on semmoinen maailma, kompleksi todellisuus, jota voidaan tutkia eri tavoin, mutta silti me tutkitaan sitä samaa maailmaa siihen samaan maailmaan kuuluvilla rakenteilla, systeemeillä. Ja nythän tämä on nykyisin siinä mielessä helpompi ymmärtää, koska on kehitetty näitä aivotoimintoja kuvantavia laitteita, jotka tavallaan näkee mielen sisään. Voidaan ajatella, että meillä on kaksi komplementaarista näkökulmaa kompleksiin todellisuuteen. Meillä on joku mittalaitteisto, joka antaa sieltä tietynlaisen kuvan. Sitten meillä on se oma sisäinen havainto, sen pohjalta me koetaan tiettyjä asioita ja muodostetaan teorioita. Eli on tämmöinen subjektiivinen ja objektiivinen näkökulma, jotka lisää tietoa siitä yhdestä kompleksista todellisuudesta. Ne antaa meille erilaisia näkökulmia siihen todellisuuteen. Eli voitaisiin ajatella, että kvanttikognition ja aivokuvantamisen myötä voidaan saada yhä tarkempia ja kattavampia teorioita myös mielen sisäisistä alueista. Sitä, joka me koetaan omassa mielessämme, mutta sitä voidaan tarkkailla myös ulkopuolelta ja saadaan parempi käsitys siitä mielen luonteesta, sen sisältöjen rakentumisesta, ihmisen identiteetin muovautumisesta, erilaisten harjoittelujen vaikutuksesta, mielikuvaharjoittelujen esimerkiksi. Eli voidaan ajatella, että psykologia ja neurotieteet, ne vois tukea toistensa kehitystä. Ja voidaan puhua myös kokeellisesta filosofiasta. Mielen ymmärtäminenhän on pitkälle ollut tämmöistä nojatuolifilosofien toimintaa, mutta nyt sitten aivokuvantamisen myötä niin saadaan tämmöinen objektiivisempi näkökulma sinne. Voidaan tutkia tarkemmin aivotoimintojen ja mielen sisältöjen vastaavuutta, sisäisen kokemuksen ulottuvuuksia, meditatiivisia muuntuneita tietoisuuden tiloja voidaan mitata. Myös ulkoisesti sen lisäksi, että ihminen voi kertoa, että mitä hän kokee niissä erilaisissa tiloissaan. Eli tämän myötä voidaan saada syvempi ymmärrys ihmisen ja todellisuuden luonteesta, myös ihmisen sisäisen todellisuuden luonteesta, toivon mukaan vähitellen. Ja tässä sitten tuli niin sopiva tilaisuus ottaa esiin tällainen tutkimus, joka on just julkaistu, jonka Andrew ja Alexander Fingelkurz, neurotieteilijät, on yhteistyössä minun kanssa tehnyt, ja mun kontribuutio tässä on lähinnä ollut koejärjestelyyn osallistuminen, koska tässähän tutkittiin sellaisia henkilöitä, jotka on pitkään meditoinut, jotka pystyivät tavoittamaan erilaisia minuuden tiloja, jotka taas perustu näihin Fingelkurzien käsitykseen siitä minuuden rakenteesta, minuuden muodostumisesta. Heillä on tällainen kolmiosainen käsitys minuudesta, tästä Default Mode Networkin, joka on siis johon ihmisten lepotila niin kuin tämmöinen, jonka ajatellaan liittyvän nimenomaan siihen minuuteen, niin neurotieteissä on sitä paljon tutkittu, niin tässä haluttiin testata tätä Fingelkurzien käsitystä tästä minuudesta, jossa on tämmöinen kehollinen puoli, narratiivinen puoli ja sitten tällainen taustalla oleva tietoisuus, jotka sitten sijoittuu eri lohkoihin aivoissa, mutta jotka kuitenkin on kaikki siellä, jos näihin eri tiloihin asettaudutaan, niin ne voidaan tutkia ja mitata. Ja nyt sitten nämä meditoijat pyrki asettumaan, voimistamaan tämmöistä kehollista minuutta, tuntemaan hyvin tarkasti sen kehonsa tai sitten heikentämään sitä.
Ja sitten mitattiin nämä tilat, että mitä siellä aivoissa havaittiin niin siinä. Ja sitten taas vastaavasti tätä narratiivista minuutta, tämmöistä tavallaan ulkoa opittua käsitystä omasta minuudesta, omaa henkilöhistoriaa ja tällaista niin kuin sellaiseen minuuden tilaan asettumalla, sitä vahvistamalla tai sitten toisaalta siirtymällä siitä pois, niin mitattiin, että mitä silloin havaitaan. Ja sitten taas tätä taustalta olevaa tarkkailevaa minuutta. Ja havaittiin, että tämä teoria vahvistui siinä mielessä, että nämä meditoijat kykeni asettumaan näihin tiloihin ja ne voitiin havaita sitten tässä EEG-tuloksissa. Ja tämä on nyt vähän sellaista tutkimusta, johon mun käsittääkseni tätä kvanttikognitiota voitaisiin myös soveltaa. Tässä artikkelissa puhutaan kyllä myös filosofiasta ja puhutaan filosofisista näkemyksistä ja teorioista, mutta ei mennä niin pitkälle kuin tässä kvanttikognitiossa, mutta se olisi sellainen mielenkiintoinen kohde ehkä sitten niin kuin mulle itselle herästää tämä tässä vaan nyt kun on tähän kvanttikognitioon tämän väitöskirjan myötä enemmän perehtynyt, että se saattaisi olla hyvinkin sovellettavissa myös tähän tutkimukseen näihin ajatuksiin, joita Fingerkurtsien kanssa ollaan kehitelty. Kiitoksia. Kiitos Tarja. Saatiin spontaanit ja raittuvat aplodit ja nyt siellä meidän sihteeri kysyä. Asetetaan mikrofonit kiertämään. Toivottavasti tämä toimii. Joo, kiitos mielenkiintoisesta ja selkeästä esitelmästä. Mulla jäi yksi kysymys siitä, että mitä tämä väitöskirjan tekijä, miten hän ajattelee tämän tutkimuksensa, että ajattelee vaan näin, että hän käyttää kvanttimekaniikan käsitteistöä ja tapaa selittää asioita kuvailemaan mielen tiloja ja mielen asioita. Vai ajatteleeko niin, että siinä on myös sellainen niin kuin, jonkunnäköinen linkki ihan oikeisiin kvanttitiloihin, eli mitä me kuvailee, niin ovat ihan oikeasti säilyväistä kvanttitiloja. Vai onko kysymys jonkunnäköistä superpositiosta näiden kesken? No kyllä mun nähdäkseni hän uskoo, että siis oikeasti tätä kvanttimekaniikkaa voidaan soveltaa näiden mielentilojen kuvailuun. Eli sitä kautta niin kuin vähitellen päästään siinä eteenpäin, että kyse ei ole pelkästä metaforasta, vaikka tietysti se myös tämmöisenä toimii ja toistaiseksi tietysti niin kuin on vaikea, mutta toisaalta sehän on tehnyt myös näitä ihan tarkkoja näitä mittauksia tämän psykofysiikkaan liittyviä mittauksia, ja se on oikeastaan varmasti se, niin kuin se tärkein anti tässä väitöskirjassa, tai se, että minkä takia se on väitöskirja, koska tietysti tämä filosofinen spekulaatio tai tämmöinen, se muodostaa vain sen kehyksen, ja oli niin kuin tavallaan kimmokkeena varmasti että hän lähti tutkimaan näitä ilmiöitä, kun hän halusi ymmärtää, että mistä tässä hänen omassa ykseyskokemuksessaan oli kyse ja miten se voitaisiin sitten ymmärtää, mutta että kun hän on psykologiaa ja tätä psykofysiikkaa nimenomaan sitten lähtenyt tutkimaan, niin kyllä hän uskoo, että siinä tämän kvanttifysiikan pohjalta voidaan edetä. Ja soveltaa siis nimenomaan niitä tarkkoihin mittaustuloksiin sitten näitä, mutta että mä en niitä tarkemmin ehtinyt tässä penkoa, koska ne on todella yksityiskohtaisia ja sitä on valtavasti sitä aineistoa, että se monta sataa sivua näitä tutkimuksia. Kiitos kysymyksestä yksi ja vastauksesta. Nyt odotamme jännityksellä, nouseeko sieltä käsiä ylös. Meillä nyt on kerrankin harvinainen tilanne.
tilaisuus, että meillä on tunti aikaa, että siinä mielessä niin kannattaa nyt miettiä. Tässä ihan on hyvä. Minä tuotin täältä mikrofonin, että kuuluu. No, minä pistän kanssa hanskat käteessä. Kiitos. Tuo kohta, jossa kävit läpi sitä, että minä tulkitsen näin, että tulokset voi nähdä sitä kautta, että miten kysymykset asettaisiin mielipidetutkimuksessa. Mm-hmm. Kuinka paljon tätä käytetään ihan tieteellisesti hyväksi? Jaa, mulla ei ole siitä käsitystä, tai siis tietoa, mutta tuntuisi, että kyllä sitä tietysti käytetään hyväksi, ja tietysti mainonnassa käytetään paljon hyväksi, että kyllähän näitä tämmöiset ilmiöt on tiedossa varmastikin monissa piireissä, ja tietysti joku voi tietää enemmän, että miten paljon niitä käytetään hyväksi, että mä en ole tämän alan asiantuntija. Aika pitkälle aiheutti kipua minun neuroneissani. Aieympäristö, mistä mä liikun, tämä ympäristö kautta kestävyys. Ja siinä törmää erinäköisissä workshopissa tai muihin just, että siellä luodaan sellainen ilmapiiri, että tässä nyt on kaikki jo etukäteen mietitty, että te voitte vaan laulaa meidän vuorossa. Kyllä. Kiitos. Oliko sulla tähän? No varmasti sitä voidaan käyttää sekä tietoisesti että tiedostamatta monissa erilaisissa tilanteissa. Tuosta etukäteen miettimisestä tulikin mieleen, että kun puhuit tästä tieteellisistä kokeista ja niin mahdollisista eroista nyt sitten tässä kvanttifysiikassa, niin minulle tuli mieleen se, että Alvar Aalto aikanaan halusi rinnastaa rakennuskokeet tieteellisiin kokeisiin, vaikka niissä on se niin kuin käänteispuoli. Niin nyt sitten minä olen tutkinut näitä suunnittelukokeita ja niissähän nimenomaan se maailma halutaankin luoda. Tieteessä ehkä haluttaisiin olla luomatta sitä maailmaa, vaikka se vaihtoehtoissa luodaan kuitenkin, niin kuin se sanoo. Niin tässä on aika jännä tilanne sitten, että tuo Alvar Aalto ehkä sai inspiraation tähän rakennuskokeisiin siitä, kun Rolf Nevalina piti esitelmän aikanaan kokeista ja ajatuskokeista. Ja esitti siinä tämän luonnontieteellisen peruskokeen ja sitten tämmöisen ajatuskokeen eron ja sitten tieteen yhtäläisyyden. Me olemme nyt sitten yhtiökumppanini kanssa tutkineet muotoilijan suunnitteluteoriaa, niin meillä oli semmoinen teesi sitten, että tavoitejohtaminen ei sovi suunnitteluun, koska tavoitteet keksitään sitä työtä tehdessä, eikä etukäteen. Siinähän se justiin onkin. Ja nyt sitten tieteellisessä kokeessahan tehdään protokolla valmiiksi. Katsotaan jyrkästi läpi, miten se menee. Mutta nyt tässä sinun holistisemmassa ajattelussa, niin näkisitkö nyt yhteyttä tähän minun esittämäni suunnitteluajatteluun? Niin, kyllä sitä tuntuisi olevan yhtymäkohtia siihen suuntaan, että se ei pitäisi olla niin valmiiksi lyöty lukkoon, vaan edetä sitten sen mukaan, mitä tulee esiin. Joo, ehkä me tästä löydämme yhteistyön siemenen, jos pohditaan sitten enemmän. Jaha, no niin, mikrofoni tarvitaan. Niin, tämä edellinen kysymys niin liittyy, ja minulle tulee väkisin mieleen, kun aikanaan Pariisissa pari vuotta sitten sovittiin tämmöisestä kestävän kehityksen tavoitteesta, joka myytiin sitten YK:lle. YK kautta siirtyi tuolta Brysseliin, ja Brysselistä se on täyttänyt koko Suomen valtionhallinnon ja kaikki muut tämmöiset NGO:t ja muut.
Eli siinä oli nimenomaan se, että on lyöty lukkoon 17 eri tavoitetta. Mitä sinä äsken sanoit, että jos tavoitteet lyödään lukkoon, kuitenkin se, mitä siinä matkalla tapahtuu, ottaa myöskin tämän esityksen niin sisältö kautta. Voiko siellä tapahtua sitä, että niitä tavoitteita sitten voidaan kehittää, kun se on niin kuin kaikki sitoutettu siihen 17 tavoitteeseen? Niin, mä en tietysti tiedä sitä, että miten siinä käytännössä sitten mennään, mutta kuvittelisin, että ei niitä nyt niin vahvasti lyödä lukkoon, etteikö sitten voitaisiin sitten sen mukaan toimia, mitä havaitaan ja mitä tulee eteen. Ja toisaalta sitten, jos lähdetään jotakin tekemään, niin onhan siinä oltava tietynlainen suunnitelma ja niin kun se on siinä mielessä varmaan välttämätöntä, että pitää ensin luoda ne tavoitteet, mitä halutaan, mutta tietysti sillä sitten jo vaikutetaan, mutta että näinhän nämä asiat menee ja kehittyy. Joo, kiitos. Samuel. Joo, ihan toisesta näkökulmasta, tämmöistä vähän yksikön näkökulmasta kysymys, että miten sä näet tämän äskeisen valossa sen, että me tiedetään, tai niin uskomme tiedämme, että näitä kvanttitiloja on kaikkialla tässä kosmoksessa, koska tämä on täynnä ainetta ja yhtiössä myöskin sitten on omat kvanttimekaaniset systeeminsä. Ja sitten ajatellaan, että näillä on yhteys näillä mielentiloilla, näillä kvanttitiloilla, niin onko sitten kivilläkin mieli, onko näitä, miten, voidaanko me sanoa, että nämä mielentilat ovat sitten yksinoikeus vain ihmisillä tai eläimillä tai bakteereilla, viruksilla, vai onko niitä kaikkia tässä tämmöistä? Jaa, no siinä mennäänkin jo aika vaikeisiin kysymyksiin ja siihen en oikeastaan halua ottaa kantaa siihen, että millä kaikella sitten on näitä mielentiloja, että kuinka mutkikkaan systeemin se vaatii, mutta että mä kuvittelisin, että kun syntyy mutkikkaampia rakenteita, niin niihin myös sitten voi syntyä tämmöisiä sisäisiä tiloja. Enemmän, mutta että sitten millä tavalla se sitten tapahtuu, en lähde tähän nyt tässä spekuloimaan. Kiitos. Tässä tulee väistämättä vähän mieleen Leibniz ja tällaiset asiat, mutta ehkä nyt sinne syöksähdä. Mäkin kysyisin tässä pikkusen tässä fysiikan konkreettisemmalla tasolla, että puhuit tuosta kvanttilaskennasta ja meillähän on täällä ollut siitä esitelmiäkin ja Paul Bauer on kirjoittanut semmoisen ansiokkaan kirjan tästä informaatiosta, joka päättyy tähän kvanttiinformaatioon. Nyt sitten nämähän on mahdollisuuksia, mitä me näemme silmiemme edessä ja sitten on tämä tekoälypuoli, joka on jonkin verran lähellä kognitiivista tutkimusta omalla tavallaan, niin näetkö sinä silmiesi edessä jotain valtavia futurologisia visioita, kun pannaan yhteen kvanttilaskenta ja tekoäly? Jaa, kyllä mua vähän pelottaa sellaiset systeemit, että mitä sieltä mahtaa olla tulossa, mutta kyllähän tässä siis kun siellä kuitenkin on se ihminen mukana ja mitkä sitten on ihmisen motiivit ja tavoitteet, niin jos nämä tekniset mahdollisuudet tulee hyvin vahvoiksi, niin henkilökohtaisesti mä en ole hirveän luottavainen, että sieltä on hyvä lopputulos. Niin, tässä on tämä kiinalainen versio ja sitten on tämä amerikkalainen versio ja Eurooppa sitten vähän välillä jälkijunassa. Minä aikana osallistun semmoiseen Europia-liikehdintään, joka oli siis eurooppalainen tekoälyfoorumi. Onko tullut kysymyksiä? Jaha. Koso. Niin, heräsi semmoinen kysymys, että tästä, että
onko meillä oikeastaan mahdollista ollenkaan ymmärtää toisiamme. Johtuu siitä, että kun mä yritän ymmärtää sinua, niin se millä tavalla mä yritän ymmärtää, että se perustuu siihen, mitä mulla on. Kyllä. On se, niin se kognitiivinen, mitä mä sanon, tämä näin on. rakenne. Kyllä, joo. Ja kun sä sitten yrität kertoa minulle siitä asiasta, niin sinun vaikuttaa se, mitä mä oon sulta kysynyt. Ja niin tuossa oli kyllä. tiivisyydestä, niin kun sä rupeat miettimään sitä, niin se sinun mitä mä sanoisin, niin tämä mikä sinä olet, niin se muuttuu siinä samalla, kun sinä kerrot näin on. siitä minulle. Kyllä, että tämä on mielenkiintoinen ja tärkeä kysymys ja miten sitä sitten pitäisi lähestyä, että toisaalta tietysti me ei koskaan voida täysin ymmärtää toisiamme, mutta sitten jos me aitoa dialogia käydään, niin me varmasti tullaan lähemmäs sitä, että me ymmärretään, miten toinen näkee ja miten itse näkee ja pystytään sitten niin kuin löytämään sitten ehkä jonkunlainen yhteinenkin näkemys tästä asiasta, jos me siihen pyritään, tai ainakin niin kuin näkemään se toisen kannalta. Ja tämäkin kertoo siitä, että kuinka hienovarainen ja mutkikas systeemi tämä ihminen on. Siis ihmisellä on kuitenkin kyky asettua myös toisen asemaan, kyky niin kuin tavallaan muokata sitä omaa systeemiään sen mukaan, että mitä hän olettaa nyt toisessa tai näkee erilaisten viestien avulla siellä olevan. Ja tämä toisaalta niin kuin musta viittaa siihen, että tämä ihmisen kognitiivinen systeemi, se on aika hienoviritteinen ja semmoinen laadukas rakenne, ja se ei ole niin kuin mitenkään helpolla tavalla selitettävissä. Et sen takia mä niin kuin haluaisin nähdä, että se on myös tämmöinen jonkunlainen kvanttisysteemi, johon me voidaan olettaa sisältyvän paljon enemmän kuin mitä klassisesti on ajateltu, ja miten niin kuin ihmistä on pyritty ymmärtämään tämmöisessä enemmän materialistisessa kehikossa. Että siis tämä kvanttikäsite, se informaatio, niin se avaa sinne sellaisia ulottuvuuksia, joita me ehkä voidaan pystyä myöhemmin paremminkin ihmislajina niin kuin kehittämään ja löytämään niitä semmoisia tasoja sieltä todellisuudesta, jota on joiden olemassaolo on joskus kiistetty tai joita on ehkä väärin ymmärretty, jossa saattaa olla paljonkin semmoista meille toistaiseksi aika vaikeasti tajuttavaa ja hienoja asioita, jotka niin kuin ihminen parhaimmillaan joskus oivalluksen hetkenä tavoittaa jotakin sellaista, jota voisi ehkä olla mahdollista siis myös ihan systemaattisen harjoittelun avulla saavuttaa, jos me vain tunnettaisiin paremmin, että mistä tässä oikeastaan on kyse. Joo, kiitoksia. Vähän vedetään henkeä ja katsotaan aikataulua, niin meillä kyllä on aika mukavasti vielä aikaa tästä ihmisten välisestä ymmärtämättömyydestä ja ymmärtämyksestä, niin kertoisin pienen anekdootin tähän väliin, että miettiä kysymyksiä. Yritettiin järjestää semmoista muotoilutieteellistä konferenssia, johon saatiin sitten houkuteltua semmoinen huomattava maailmankuulu tutkija lähettämään artikkeli, jossa häntä pidettiin niin kuin rakennustieteen ja muotoilutieteen perustajana niin kuin tässä nykymielessä tämänhetkisen muodon perustajana yleisesti maailmalle. Artikkeli lähetettiin sitten vertaisarviointiin ja sieltä tuli hyvin tullenkivenkatkuinen arvio sitten siitä, että tällaista artikkelia ei voida julkaista muotoilututkimuksen lehdissä, koska tämä on täysin epätieteellinen. Ja kuitenkin professori kirjoittamaan sitten omista muotoilukokemuksistaan, mutta tässä tullaan tähän introspektioon, että
jos ei kerta kaikkiaan tajuta sitä, että voidaan myöskin keskustella vähän muustakin kuin hiukan näistä vanhoista atomeista, niin vaikeille tielle joudutaan. Kysyisinkin tässä nyt semmoisen alkeiskysymyksen, että kun tuota Lockea käsitteli, niin mitä yhteyksiä näkisit loogisessa empirismissä, että onko siellä mitään oikein osuvaa ja mikä on pahasti mennyt vielä, ja sitten, että täydentääkö tämä hahmopsykologia jollakin lailla sitä loogisen empirismin mahdollisia edellytyksiä. Tämähän käsitteli tuossa eräitä hahmopsykologian perusteita. Joo, no mä en tietysti hahmopsykologiaa sen enempää tunne, että mun on siihen sillä lailla vaikea ottaa kantaa. Ja sitten, että mitä tarkoitit tällä loogisen empirismin, että siis miten se suhtautuisi tähän kvanttikognitioon? Niin, sehän on toisaalta tietysti kaiken tieteellisiä lähestymisiä, tieteellisen kokeiluja ja muiden metodisen tutkimuksen lähtökohta nykyaikaisessa mielessä looginen empirismi, mutta sitten sitä paljon hyökätään sitä vastaan ja karteesiusta vastaan ja muuten, että se juuri tämä jako atomeihin on jotenkin virheellinen. Joo. Sitten tässä hahmopsykologiassa tämä sana holismi, niin on siellä semmoinen ihan avainjuttu, ja sinulla ainakin näyttäisi olevan se holismi arvossa. Kyllä. Että Kailakin oli semmoinen avarakatseinen kaveri, että se pahimman loogisen empirismin aikana alkoi puhumaan holismin tärkeydestä. Ja no, osaatko sanoa, että millä tavalla hän siitä päätyi tähän holismiin, siitä loogisesta empirismistä? No, hän oli semmoinen ulkojäsen, kirjeenvaihtajan jäsen, ja yhteyksiäkin on korostettu, mutta hänellähän se oli psykologin tausta sitten, ja hän huomasi kyllä sitä persoonallisuutta kirjoittaessa, mikä on lähellä tätä selkäsitettä, niin sitä kirjoittaessa, ettei se kaikki mene ihan sillä tavalla, että hän puhuu tämmöisestä intuition tärkeydestä ja sitten myöskin tämmöisestä mystiikasta vanhoilla päivillä. Niin sitä usein käy, että kun lähdetään soitellen sotaan, niin päädytään sitten kuitenkin kypsiin näkemyksiin. Jaha, arvo. Kiitos. Onko totta, että kannatatte nykyään dual aspect monismia? No, kyllä se nyt tietysti aika lähelle tulee sitä mun käsitystä tästä, että mistä on kyse. Mä nyt en ottanut tässä siihen sen enempää kantaa, mutta tässä kvanttikognitiossa Kerman päätyy siihen, että tämän kvanttifysiikan pohjalta tällaiseen näkemykseen voi tulla, mutta toisaalta hän käsittelee sitä aika laveasti, että sijoittaa sinne monenlaisia henkilöitä tätä edustamaan, mutta että tämmöisellä tasolla niin voin kyllä sanoa olevani dual aspect monismin kannattaja, jos se käsitetään niin kuin tämmöisenä aika laaja-alaisena kehyksenä. Tähän väliin voisi tietysti heittää tämmöisen meidän oman piirin ajatuksen, että psykofyysinen yhteys ja muu, niin Viljo Martikainenhan aikaisemmin puheenjohtajana niin käsitteli paljon tätä aivotutkimusta ja halusi tuoda sitä mukaan tänne. Ja olikohan se joku mentaalinen realismi tai tämmöinen oli siis tämä hänen peruskäsitteensä, ja hän oli lähellä sitten tieteellistä realismia, mutta sitten juuri, että halusi yhdistää ulkoisen fyysisen ja sitten tämän mielen käsitteellisen maailman semmoiseksi jonkinlaiseksi yksilöiksi. Niin saatko sinä koskaan mitään tolkkua siitä, ja onko siinä mitään ajatuksia, jotka on tätä äskeistä käsitettä lähellä, mitä itsekin tunnet kannattamaan? No, täytyy sanoa, että mä en kyllä valitettavasti koskaan päässyt siihen niin syvälle sisään, että mä olisin oikein ymmärtänyt sitä, että siellä oli niitä laatikoita, mutta
mitä esityksiä mä kuulin, niin ei se hahmottunut täysin mulle. Tai mulla on sitten ehkä erilainen se lähestymistapa, että en mä voi sanoa, että osaisin ottaa kantaa siihen. Laatikot ehkä jaotteli vähän liian voimakkaasti sitä hyvää tarkoitusta, mutta kyllä siellä varmaan ajatuksia oli takana. Hän käy Amerikkaa myöten näistä puhumassa. Kyllä. Ihan tavalla. Onkohan taas kysymyksiä heräänyt siellä, vai ruvetaanko vetään kasaan? Mehän ei täällä tieteellisessä seurassa voi olla ihan tuppisuina enää istua. Pitää olla action. Kerrankin on nimittäin niin, että me saadaan lisäpisteitä. Mä tuppaan menemään usein yli niin tuolta järjestäjiltä varmasti, jos me ruvetaan tiivistämään tätä asiaa. Kyllä minäkin tässä varmaan olen nyt sanasen arkkuni tyhjentänyt ja K.V. Laurikaisenkin viitattiin ansiokkaasti ja tähän traditioon, mitä sä oot aikaisemminkin paljon käsitellyt ja näin päin pois, että ehkä todetaan sitten, että 1, 2, 3 palaver on päättynyt ja annetaan uudet akkuun.